pitkin pysty palloa. Pipe. Pipe vastaanotto Kemppainen. Tukiainen pääsee ajaamaan itsensä boksiin. Sitten katsotaan. Tällä kertaa kaksi käpälää pystyyn. Jakubin pallo, se tulee ilkeästi siihen etutolpille ja siinä on IFK:lla paikka siirtyä 1-0 johtoon. Tilanne jatkuu edelleen. Hinklover saa siinä kaksi sinipaitaa kimppuun. Se Saarikoski riistää. Jälleen on Isaksonin pitkää linkoa tiedossa. Tukiainen pääsee jatkotilanteesta puskemaan. Syöttö menee Harakoille. Se päätyy onneen kantamoisesti siihen Isaksonille, joka törkätään kumoon rangaistusalueella. Jari Järvinen ei tästä kuitenkaan palloa 11 metriin. Siirto maaliskuun alussa toteutui. Sitten palloa jälleen vaarallisesti sinne boksiin. Tukiainen on siellä. Kukas muukaan? Rikkimässä sitten Danvoodi pääsee suoraan ilmasta, mutta siinä on rovaniemeläisten onneksi lihaa tiellä niin sanotusti. Jatkopallon hoitaa Mika. Pipe siinä myös pallon takana ja Pipe tämän antaakin. Eikä mene. Paljoa ohi. Yllättävä vasemman jalan ratkaisu. Pipe. Nyt tulee Jussi Niskä ja nyt on vaaran paikka Ropsilla. Siinä on pieni, mutta mikä seivi! Mikä seivi Markus Uusitalolta tähän paikkaan, kun ensimmäinen jakso lähenee loppuaan Tanskan maalla. Sitten palloa Beckmanille. Beckman löytää Jussi Fallin ylempää. Siinä on Rops toppareita kuitenkin vastassa. Jatkopallo on Tukiainen. Tukiainen vastaan Fervort. Saes keskittää taka-alueelle ja siinä on sitten tonttia laittaa peli 1-0. Macario Hinklover pääsee puskemaan, mutta pusku ei maalia kohden suuntaudu, vaikka pääsee rauhassa katselemaan ja asettelemaan tuon puskunsa. Siinä ei sinipaitoja puolustamassa ole mailla eikä halmeilla. Joona Lahdenpiin Aldir Hernandez palloa Jani Beckmanille. Radecki. Pipe. Mosa lähtee juoksemaan pystyyn. Pipe tarjoilee palloa puolikorkeana Tukiaiselle. Tukiainen rynnyy ja keskettää vasemmalla jalallaan. Ja siinä on jälleen Hinklaverilla tonttia. Kantapäällä vielä takaa tuleville. Napaidat pääsevät katkoon. Mosa näyttää palloa pystyyn. Se päätyy aina Hinklaverille asti. Hinklaver, hänellä on tilaa tulla. Keskitystä boksiin ali! Ja mikä ulkosyrjällä. Hernandez mukana. Mitä keksii kolumbialaistoppari? Keskitystä Tukiaiselle, jonka pusku menee. Kuitenkin pari kusemaan pystyyn. Sitten Hinklaver ja pommi. Painoili maalin, mutta ottaa. Matkalla kosketuksia Rops pelaajiin. Kulmalipulle mennään. Tässä nähdään vielä tilanne uudestaan. Matej Radecki pääsee kääntämään pallon Macario Hinklaverille. Ja siihen taiti. Jatkaa eteenpäin Tukiaiselle suojaukseen. Rops-pelaajat tulevat siihen puolustamaan. Kovaa kyytiä, irtopallo päätyy Pipe Saisen jalkaan, joka laukoo. Voittajaksi nousemaan, IFK painaa päälle, Rops yrittää pitää maalinsa puhtaana. Mies alivoimalla, Nino Roffeseen ajettiin toisen keltaisen myötä ulos. 77 minuutilla tässä pääsee Patronen puskemaan ohi maalin. Vai pystyykö IFK murtamaan sen kerran, kun tarvitsee siihen maaliin puoliväli eriin vievää maaliin? Ja siinähän se sitten tulee! Kuin tilauksesta! Ja se on Huononen treena, joka vie tästä Helsingin IFK on mitä todennäköisimmin puoliväli eriin. Vastaan asettuu HJK. 88. peliminuutti.
IFK päästetään piinasta. Alda Hernandezin keskitys tavoittaa. Tavoittaa ensin Beckmanin. Beckman siirtää vielä siihen pilkun kohdille 10 metriin. Huonan entreenalle, joka iskee tästä tämän Suomen Cup-kauden avausmaalinsa. IFK johtaa 1-0. Do not drop.